Nimi? Benjamin. Ja mitä kyllä? Bro, auta mua! Tässä on Alien Benjamin Peltonen. Joo. Oho! Mä oon ihminen! Nimi? Benjamin. Mistä tulit? Turusta. Miksi sulla on hitsausasit päässä? Mulla on olemassa moottoripyörää. Okei, Benkku, terve, moi. Terve, moro! Moi. Mä tarvin hei sun jeesi. No? Nyt on semmonen juttu, että sun alien-versio, eli Alien Benjamin Peltonen, on pitämässä keikkaa, ja mulla on se mikki, ja se ei voi vetää sitä keikkaa ilman se mikki, mut mulla ei mitään haju, missä se keikka on, koska mun sähköposti bugaa. Niin mä tarvin sun kuudetta aistia, koska sä oot Benjamin Peltonen maapallolta. Okei, okay. Et sun pitää vastaa kysymyksiä, algoritmi päättelee sen planeetan sit, missä sun kaksoisolento on. Joo. Sano ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. Okei, okay, valmis? Algoritmi päällä. Raparperi. Piirakka. Naarmuja. Mun biisi. Erotiikka. Seksi. Mikä? intiimit tilanteet. Oikea vastaus. Likainen ammatti. Luolamies. Onko se ammatti? Voi olla. Luolamies ammatti. On. Eikö se ole ihan sille hyvin palkittukin ammatti? Mä oon kuullut, että no ei ne mitään Venla-palkintoja siitä saanut. No mut joo. No luolamies. Luolamies. Se on sun vastaus. Puolue. Puolue. Politiikka. Joo. Se on sun vastaus. On, politiikka. Tabu. Mulla tuli mieleen tupakka, mä en tiedä minkä takia se kuulostaa. No kai se nykyään on tabua, kun mennään niin terveelliseen suuntaan tässä yhteiskunnassa. Tabu, tupakka. No, okei, joo. Kirosana. Hitto. Noin! Hyvä, sit lasketaan algoritmit. Hei, mä sain vastauksen. Keikka on planeetta Zorgilla. Zorgilla. Kiitos Benjamin, tuu mun messiin. Hei, mä tuun todellakin. Seikkailulle. Vedetään avaruushyppy. Oot valmis, tää saattaa vähän potkasta. Okei. Okei, 2, 1. Jaaai, Jesus! Tuu takas tänne näin! Hyvät herrat. Planeetta Zorg. Tuo on toi meidän landing body. Joo. Meidän pitää päästä sinne, mutta näetkö siellä on avaruushaamut? Ei hitto, onko ne vaarallisia? Me ei digaa sun musasta. Häh? Joo, meidän pitää tappaa ne. No, todellakin mennään tappamaan. Meidän pitää tappaa ne, okei? Okay. Joo, mulla ei edes kysytä niiltä miksi, vaan heti aseet käteen. Hyvä, mulla on sulle iso tykki. Okei. Okay. Siitä osaatko käyttää? En itseasiassa. Sit vaan, katse eteen. 5, 4, 3, 2, 1. Fuck! Oh shit! Suojele mua! Mun pitää katsoa karttaa! Okei. Okay. Jes, mä tiedän minne mennä. Okei. Okay. Nää vikat vielä, nää vikat vielä, nää vikat vielä! Bro, hei, sattu sua! Auta mua! Oota, oota. Sato tuolla, niin tuu. Hyvä! Vikat vielä! Vikat vielä! Tuo! Hyvä! Se on siin! Oot se ok? Kyllä mä nyt oon. Oliko siistii? No oli. Ihan törkeä siistii. Sä kun tietäis kuin vaarallista toi niin. Oli. Mut lähetään tohon suuntaan. Lähetään. Tarttelet tonne. Mennään. Hyvä, mennään. Aika muista mättöä oli. On kyllä monta askelta otettua tähän mennessä. No, Benku. No. Eiks mä voi kutsua sua Benkuks? Benku on pääsevä. Se on kivaa. Mikä sulla on vaikeeta uralla? No varmaan sellaista niinku ihmisten ennakkoluuloja voittaminen. Silleen niinku mitä ei oo vieläkään tehnyt, mutta silleen sen kautta koosti töitä. Mm. Niin tavallaan sen niinku raskas sellainen, että ihmiset niinku epäilee koko ajan, niin se on niinku silleen vaikein ehkä. Millä tavoin? Kuvaile vähän. No silleen niinku, tiedätkö, kun jengi on päättänyt silleen, että jos on tullut tietty kautta niille niinku silleen tutuks, niin ne ei päästä siitä irti, vaikka silleen todistaisi niin kuinka kertaa väärin. Eli tää Insta niin, dromin kautta se on. Niin silleen jengin mielestä sitä kautta noussut artisti ei voi olla oikea artisti, mut hitsi. Okay. Nyt mä 5 vuotta myöhemmin näytän, että kyllä, hitto no, pystyy. Niin. Nostaa tempoa. Okei. Okay. Joo. Minkä takia sä poistit sun Instagram-kuvat? No tiedätkö, kun alkoi silleen niinku henkinen hyvinvointi vähän kärsi siitä, että koko ajan piti katsoa jotain lukuja ja kuunnella ihmisten juttuja. Niin? Sitten mä päätin, että mä en enää tästä Instagramista riippuvan yhtä. Mulla on tullut silleen maailman kovimpia biisejä, että mä luotan nyt niihin enemmän. Mä silleen, okei. Okay. Fuck it. Mulla ei ollut henkisesti näin hyvä olo silleen 5 vuotta, tiedätkö, kun ei tarvinnut stressaa mistä someasioista. Onko jotain asioita, mitä sun pitää pitää salassa?
niinku julkisuuskuvan takia. Siis mulle sanottiin yhden saastiksi tässä, että Benjamin, sun yksityiselämästä ei tiedetä hirveästi. Mä oon silleen, että mitä? Että mä kerron aina kaikesta, niin kuin mitä on kerrottava. Että mä oon niin oikeesti avoin kirja ja sinä mietit, että ehkä mulla ei sit oo mitään henkilökohtaista elämää tällä hetkellä, kun mä oon vaan studiolla 247. Ei oo parisuhdetta? Ei oo mitään. Onko sun Tinderi? Ei oo Tinderi. Okei, mä voin sanoa sen, että oon mä ulkomailla käyttänyt Tinderiä. Suomessa! Onko sulla ollut jotain ihastuksia tässä matkan varrella? No, mä oon silleen kova ihastuma, että kyllä mä oon sillä tällä on silleen päivä ihastunut johonkin, mutta ei oo silleen niinku... Ei oo tällä hetkellä oikein niin, mitään. Niin, okay. Ja minkä takia sulla on nyt tää iso musamuutos? Kun tää on sanonut, että mä haluan tehdä sille loppuelämäni, mä taisin, että artistuudessa ehkä kyse vähän isommista asioista kuin vaan se, että jengi kiljuu ja silleen niinku laulaa keikolla messissä. Oikea valinta on myös oli se, että alkoi kirjoittaa suomessa, koska se on mun äidinkieli. Niin, onko se vähän vaikea kirjoittaa, kun ei oikein... Ei sydämestä. Niin. Ootko sä halunnut olla Justin Bieber? No kyllä kaikki kuustas voit, en halua olla Justin Bieber. Haluan vetää kokkeli ja viina. No hei, se nyt oli vähän tommonen rankempaa. Meidän onneksi, Penkku. Joo. Backstage on tossa. Ah, thank god. Jesus, tää on ollut pisin kävelyreissi, jos mä ikinä olen. Mä menen käymään backkärillä. Mä huudan kohta. Noni, kiitos. Joo, Alien Penkku! Vai? Mitä ei, mä toin sun mikin hei. Testaa toimiksi. Ei tää toimii. Tossa, Jesus. Jaa, jees. Hyvä, että mä toin maanpäällisen Benjamin Peltosen tänne. Haluutsä nähdä sen? Jos on pakko. No on. Okei. Okay. Penkku! Moi. Moi, kiva tavata. Tässä on Alien Benjamin Peltonen. Joo. Tässä on Benjamin Peltonen. Ja tää on hyvin absurdi tilanne, eikö? Kyllä. No ja nythän on oiva tilaisuus, jos sä saisit kysyä 100 vuotta keikkaa tehneeltä itseltäsi niin. Jotain, niin mitä se olisi? Mikä on keikkailun salaisuus? Sillä, että mitä jaksaa tehdä niin kuin 100 vuotta keikkaa? No niin. No siis sun pitää olla ihan helvetin lahjakas. Ja sun pitää olla silleen I don't give a fuck. Sun pitää olla omalaatuinen. Ja sun pitää olla superstar. Semmonen. Mahtava juttu. Joo, tosi mahtava. Hei tiedätkö mitä? No? Jos te vedätte yhteiskeikan. 2 Benjaminia yhden hinnalla. Aha. Eikö se olisi kova? Ois. Käytkö sulle? Word. Käytkö sulle? Käy. Boom shakalaka. Tsemppiä, kiitos ihan sairaasta, kun sä pääsit mukaan. Miten mä pääsin täältä himaan? Ei se oo mun ongelma. Okei. Okay. Siia. Siia. Nähdään! Ensi viikolla taas! Eiks niin? Olihan sun kiva. Oli helvetin hauskaa. Maailman oudointa, mutta hei, lähden menee, että me päästään lavalle. Mä lähden, noni. Oh, shit!